My name is Elder Juho Jäkkö. I'm from Finland in a city called Lahti. And now I'm gonna share my faith story in Finnish. Molemmat minun isovanhemmat liittyivät kirkkoon ja minä kasvoin hyvässä perheessä, jossa me uskotaan Jeesuksen Kristukseen. Ja mut kastettiin, kun mä täytin 8 vuotta mutta myöhemmin mä ymmärsin, mitä Jeesus Kristus tarkoittaa mulle ja sain todistuksen Jeesuksesta Kristuksesta. Mun todistus on tullut pikkuhiljaa, vähän sieltä, vähän tuolta. Ja mä oon oppinut paljon mun vanhemmilta, mutta tuli aika, että mun piti tietää nämä asiat mulle itselleni. Ja mä luin Mormonin kirjaa ja mä oon aina uskonut Jumalaa ja se vaan käy mulle järkeä, että Jumala on olemassa ja Jumala rakastaa mua. Ja Mormonin kirja on auttanut mua enemmän saamaan vastauksia mun kysymyksiin Jumalasta, Jumalan suunnitelmasta mulle. Ja mä oon ymmärtänyt Jumalan rakkauden paremmin. Mä oon ymmärtänyt Jeesuksen Kristuksen sovituksen paremmin kuin mitenkään muuta. Ja kun mä rukoilin Mormonin kirjasta, kun mä rukoilin, että onko Jeesuksen Kristuksen kirkko palautettu, mun vastaus on ollut, että mä tiedän jo, että se on totta. Ja mä oon aina uskonut siihen ja kaikki hyvää. Mä oon nähnyt niin paljon hyvää tästä palautetusta evankeliumista. Ja se on yksi vahva todistus mulle. Mulla on hyvät arvot, millä rakentaa koko mun elämä. Ja aina kun mä luen Mormonin kirjaa, mä tunnen sen pyhän hengen. Mä tunnen Jumalan rakkauden ja mä tunnen rauhaa. Ja tää on mun hengellinen todistus siitä, että Jumala rakastaa mua, Jumala rakastaa kaikkia. Ja että Jeesuksen Kristuksen kirkko on palautettu, että meillä on profeetta näinä aikoina ja että Mormonin kirja on totta. Kun mä olin lukiossa, mä olin ainoa jäsen meidän kirkossa ja lukiossa mulla oli hyviä kavereita, mutta mä oon nähnyt sen turvan ja rauhan ja siunaukset, mitkä tulee, kun me pidetään Jumalan käskyt. Ne ei ole aina helppoja pitää. Jumala vaatii meiltä asioita, mutta hän tekee sen, koska hän rakastaa meitä niin paljon. Ja kun mä kasvoin, musta aina vähän tuntuu erilaiselta kuin muut, koska mä tottelin Jumalan käskyjä. Mutta mulla oli silti mahdollisuus pitää hauskaa ja saada hyviä kavereita. Ja mä tykkäsin paljon pelata kaikkia urheilulajeja. Ja musta tuntuu, että kun mä en oo juonut alkoholia, mä en oo tupakoinut, mä oon pysynyt noista asioista erossa, että mä oon paljon terveempi. Ja musta tuntuu paljon puhtaammalta ja paljon paremmalta Jumalan edessä. Ja kaikki nämä hyvät asiat, mitkä mä oon nähnyt, ne vei mua tähän liittopolulle olemaan Jumalan Jeesuksen Kristuksen opetuslapsi. Ja viimeiseksi mä haluan jakaa mun todistuksen Jeesuksesta Kristuksesta. Jeesus on mun vapahtaja. Mä oon tuntenut hänen sovituksen voiman, kun me tehdään parannus ja kun me uskotaan häneen, kun me parannetaan, kuinka me mennään kasteelle ja saadaan pyhän hengen lahja ja kestetään loppuun saakka. Me voidaan
palata hänen luokse. Me voidaan olla puhtaita meidän synneistä. Mä oon myös nähnyt, kuinka hänen sovitus tekee meistä parempia. Meidän ei tarvii jäädä sellaiseksi, keitä me ollaan nyt. Ja mä rakastan Jeesusta Kristusta ja mä oon niin kiitollinen tästä ajasta, joka mulla on ollut palvella Jeesusta Kristusta ja kertoa hänen palautusta evankeliumista. Ja että Jumala rakastaa meitä niin paljon, että hän on antanut meille profeetan näinä aikoina ohjaamaan meitä. Ja koska nämä ajat on niin erilaisia, me tarvitaan tätä ohjausta. Siellä on tosi paljon kaikennäköisiä mielipiteitä, ehkä valheita, erimielisyyksiä maailmassa, että on vaikea tietää mikä on totta, mutta mä oon löytänyt totuutta profeetoista ja tämän takia mä haluaisin kutsua kaikki lukemaan Mormonin kirjaa, koska kun sä luet Mormonin kirjaa, sä pääset tuntemaan Jumalan rakkauden ja löydät totuutta. Ja jos Mormonin kirja on totta, Joseph Smith oli profeetta ja meillä on profeettoja näinä aikoina. Ja kaikki nämä on todistus mulle Jumalan rakkaudesta ja kuinka me ollaan hänen henkilapsiaan. Ja mä sanon nämä asiat Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.